kun sijoitamme uusia objekteja tähän 3D-avaruuteen, käytämme hyväksemme 3D-kursoria. Ja se näkyy tässä punavalkoisena ympyränä. Ja oletuksena se löytyy tästä koordinaatiojärjestelmän Origo 000 paikasta. Kun klikkaan vasemmalla hiirinäppäimellä, saan sen sijoitettua toiseen paikkaan. Ja kun klikkaan esimerkiksi tähän ja lisään kuution, niin se kuutio sijoittuu täsmälleen siihen kohtaan, missä 3D-kursori on. Visuaalisesti on vaikea määritellä tämän kursorin paikkaa, ja jos kuitenkin halutaan ihan tarkka paikka, saan N-näppäimellä esille tämän valikon, josta voin määritellä 3D-kursorin paikan. Ja jos tähän lisätään arvot 2, 2, 2, niin kursori löytyy tuosta ja siihen sijoittuu kuutio. Jos laitan tähän arvoksi 6, kursori siirtyy. Ja jos tähän lisään taas uuden kuution, se on täysin linjassa tämän edellisen kuution kanssa. Ja tällä tavalla voimme hyvin tarkasti heti määritellä oikeita paikkoja näille objekteille.